Tampereen yliopiston normaalikoulun yksi luokan oppilaat ovat joulukuun ajan tehneet hyvää vähävaraisten lasten ja perheiden puolesta käänteisen joulukalenterin avulla. Lapset perustelevat videolla, miksi lelun lahjoittaminen on hyvä ajatus. Luokkaa luotsaava opettaja Laura Rantavuori kertoo, että idea käänteiseen joulukalenteriin lähti Facebookista. Halusin tarjota oppilailleni jotakin muuta perinteisemmän karkkikalenterin sijaan. Nähtyäni idean opettajille suunnatusta Facebook-ryhmästä päätin välittömästi toteuttaa sen oman luokkani kanssa. Silja Viitala oppilaat luopuvat omista ylimääräisistä tavaroistaan vähävaraisten lasten hyväksi. Rantavuori kertoo, että hänen luokkansa kohdalla käänteinen joulukalenteri tarkoittaa sitä, että kukin oppilaista tuo yhden sellaisen lelun, jonka haluaa luovuttaa hyväntekeväisyyteen ja seuraavalle leikkijälle. Positiivisessa mielessä kalenteri ei ole kuitenkaan toteutunut täysin odotusten mukaisesti, sillä lapset ovat tuoneet omasta tahdostaan useampiakin leluja, Rantavuori nauraa. Rantavuoren mukaan leluja on kertynyt jo useita kymmeniä ja niitä on kertynyt laidasta laitaan. Joukossa on esimerkiksi muovisia dinosauruksia, pikkuautoja, pelejä, muumipehmoleluja sekä Frozen-leluja, Rantavuori luettelee. Silja Viitala lapset ovat intoutuneet tuomaan leluja enemmän kuin yhden, Veikka Tuominen ja Akusti Tarvainen. Esittelyvideo auttoi hahmottamaan, vähävaraisuus on asia, joka ei näy kaikkien lasten elämässä, joten asian käsittäminen saattaa olla ainakin osalle 7-vuotiaista hankala asia. Rantavuori kuitenkin kokee, että hänen oppilaansa ovat ymmärtäneet asian hyvin ja ovat suhtautuneen asiaan myös erittäin myötätuntoisesti. Hop teki joulukalenteriamme varten helposti ymmärrettävän videon, jossa kerrotaan vähävaraisuudesta sekä siitä, mistä lahjoitukset tulevat yhdistykselle ja kuinka ne jaetaan eteenpäin, Rantavuori kertoo. Rantavuoren mukaan video oli lapsen helppo ymmärtää siten, että sanoma ei kuitenkaan jäänyt taka-alalle. Silja Viitala, Seela Simonen, Liinu Huotari, Konsta Puhakka ja Alina Hermans hassuttelevat. Opettaa myös antajaa Rantavuori kertoo, että lasten lisäksi myös vanhemmat ovat olleet innoissaan joulukalenterin ideasta. Vanhemmilta saadun palautteen perusteella vanhemmat ovat tykänneet erityisesti tempauksen opettavaisesta puolesta, antamisen ja auttamisen ilosta. Rantavuori kertoo, että olennainen osa joulukalenteria on ollut se, että lelun tuonut lapsi on hän kertonut lelun tarinan. Ja kertonut, millaista iloa lelu on tuonut hänelle ja millaista iloa se voi tuoda seuraavalle leikkijälle. Lisäksi mietimme lasten kanssa päivittäin joulun ajatusta sekä erilaisuuden arvostamista. Joulukalenterin kautta lapset ovat tunteneet ylpeyttä siitä, että ovat voineet antaa omastaan toiselle. Tampereen yliopiston normaalikoulun yksi luokka haluaa haastaa oman tempauksensa myötä myös muita koululuokkia tekemään hyvää kukin omalla tavallaan. Silja Viitala, leluja on kertynyt jo useita kymmeniä ja niitä on kertynyt laidasta laitaan, Sohvi Syrjälä ja Lilja-Malia Ruostila.